Moi vaan kaikille ja tervetuloa mun uuteen videoon. Tässä videossa mä kerron teille vähän mun kanavaan liittyvää infoa ja ja kouluttelen samaan aikaan. Voitais mennä suoraan videoon ja aloitetaan tästä Sepolta tekee raseja. Eka asia, että mä oon tosi pahoillani, että mä en oo tehnyt pitkään aikaan videoita, ainakaan hirveän aktiivisesti. En oo tehnyt niinku pitkiä videoita ollenkaan, mutta mä haluaisin tosi paljon niinku tehdä videoita, mutta mulla ei vaan ollut yhtään motivaatiota ja mennään siihen kohta, miksi ei oo ollut. Niin mä toivoisin, että te niinku antaisitte mulle motivaatiota tehdä videoita, koska mun videot ei oo saanut näyttökertoja eikä katselukertoja, tai no se on sama asia, mutta kuitenkin, niin pitkään aikaan, eikä myöskään mitään tykkäyksiä tai mitään, niin mä toivoisin, että kun mulla on niin paljon ihania seuraajia, joo mä oon aika huono tässä arvoisessa, mutta ei puhuta siitä, niin mulla on tosi paljon ihania seuraajia, ja mä oon kiitollinen kaikille, että te niinku seuraatte mua, mut sit se, että jos te seuraatte mua, niin musta se olisi myös kiva, että kattoisitte mun videoita ja vaikka laittaisitte peukun aina pystyyn ja tälleen, niin se motivoittais mua jo tosi paljon. Joten mä toivoisin, että te myös, jos te seuraatte mua, niin myös kattoisitte niitä mun videoita, koska no se sais mua tekemään ehkä enemmän videoita, jos te tykkäätte niistä videoista. Ja myös se, että kun mä en oo tehnyt nyt videoita, niin mä haluaisin nyt alkaa tekemään näitä SSO-videoita paljon, mutta niitä voisi tulla vaan ehkä kerran viikossa. Tai mä aluksi pyrin siihen, että tulee niin kuin kerran 2 viikkoon aina joku SSO-video, mutta se ei välttämättä aina onnistu. Ja näin. Mutta mennään seuraavaan asiaan. Mä myös siitä haluan tässä videossa ilmoittaa, että kommenteissa mulla on tullut tosi paljon ärsyttäviä kommentteja, tai no en mä nyt tiedä ärsyttäviä, mut ilkeitä kommentteja, ja ne myös pudottaa sitä mun motivaatiota tehdä videoita, ja varsinkin kommentteihin mä toivon, että ei laiteta yhtään niinku semmoisia kommentteja, jotka niinku on tarkoitettu mun seuraajille. Paitsi jos ne on hyviä kommentteja, mut sit semmoisia ilkeitä kommentteja mun seuraajille, niin se ei sit oo oikein, koska mä en halua, että mun ihania seuraajia, jotka on niinku haluu seuraa mua ja haluu kattoo mua ja kommentoida mun videoihin kivoja juttuja, niin niitä sit aletaan kiusaa sen takia, että ne tykkää mun videoista tai haluu katsoa niitä, niin se ei oo sit oikein. Eli kommenteissa, jos te haluatte sanoa mulle suoraan jotain, niin sanokaa mieluiten mulle, vaikka sekään ei oo kyllä kauhean mukavaa musta ja se pudottaa mun motivaatiota, mut älkää ainakaan menkö kiusaamaan mun seuraajaa tai kavereita kommenteissa, koska se on se pahin, mistä mä tässä halusin ilmoittaa tässä videossa. Mut mä toivon, että nyt te ette kiusaa mun seuraajia tai mitään muutakaan. Ja näin. Mutta sit myös kivoja uutisia, eli mä oon nyt siis alkamassa tekemään näitä SSO-videoita silleen aktiivisemmin ja tälleen. Joten mä toivon, että tykkäätte ja kommentoikaa myös kommentteihin, että haluatteko te, että mä teen, tai että multa tulisi myös enemmän Slash-videoita. Slash-videoihin mulla vaan kestää tosi pitkään tehdä niitä, eli saattaa maksimissaan kestää joku 3 viikkoakin ainakin ja tälleen, niin mä toivon, että te kommentoitte, jos te siis haluatte jotain. Ja mä kyllä toteutan tosi paljon toiveita. Ja mun pitäisi nyt tehdä
myös spessuvideoita, eli sitten ainakin 1500 spessu, vaikka se on jo rikki, niin kiitos siitäkin tosi paljon. Ja näin, niin ehdottakaa myös kommentteihin, että mitä spessuideoita tai jotain spessuideoita mulle. Ja sit mä voisin mahdollisimman nopeasti toteuttaa ne. Ja myös jos jotkut seuraajat haluu, niin ja teillä on Discord, niin voitte kertoa oman Discord-nimenne kommenteissa, niin jos haluatte, niin voidaan tehdä yhteisvideoita, koska se olisi mun mielestä tosi kiva pelaa seuraajien kanssa, vaikka SSOta tai jotain. Koska te olette mulle oikeasti tärkeitä, te ette ole mulle pelkästään seuraajia, te olette mulle kavereita ja ystäviä, koska te tuotte mua tässä YouTube-jutussakin, että mä jaksan tehdä videoita ja mulla on motivaatio, koska jos teitä ei olisi, niin mulla olisi varmaan hirveästi motivaatio tehdä videoita. Joten mä oon tosi kiitollinen siitä, että te seuraatte mua ja katsotte mun videoita. Ja mä toivon, että nyt mun seuraajat vähän aktivoitus tässä mun videoiden katselemisessa, koska mä oikeesti näen näihin videoihin joskus tai yleensä tosi paljon vaivaa. Ja mä toivon, että te katsotte näitä videoita oikeesti. Ja joo, siinä oli kaikki jutut tällä kertaa ja kiitti kun te katsoitte tämän videon. Ja vielä mä en halua kerjää tällä videolla mitään niinku katselukertoja ja tämmöisiä. Mä vaan sanoin, että se motivoittais mua. Eli jos haluatte nähdä enemmän videoita, niin pistäkää peukut pystyyn. Ja nähdään ensi videon parissa, joka tulee varmaan tässä lähiviikkojen aikana. Joten siihen asti, moikka!